monikulttuurinen yhdyntä. Me tarvitsemme sinua, Basir, ikääntyvässä maassamme, väestömme vanhenee. Tarvitsemme nuoruuttasi, solujasi, lihaksiasi. Tule ja rakenna maa väkevyydelläsi. Tule. Me tarvitsemme sinua, Basir, sisäsiittoisessa maassamme, syntyvyytemme laskiessa. Tarvitsemme miehuuttasi, komeuttasi kokonaan. Tule ja täytä maa siemenilläsi. Tule. Näin he laulavat sinulle, houkuttelevat hunajaisella äänellään, hamuavat terävillä kynsillään sinua luokseen. Minun on aivan sama, minkä väriset kädet minua hoitavat. Aivan sama, minkä väriset. Väriset. Älä usko, mitä he sanovat, sillä heitä ei kiinnosta, mistä miehet pitävät. He eivät tiedä, miten miehet tyydyttyvät. Pane pahaa korviisi, Basir. Sido itsesi mastoon, ennen kuin on liian myöhäistä. Saata, nehän vievät meiltä naiset. Tervetuloa Suomeen, jossa joka toinen avioliitto hajoaa. Naiset ja miehet ovat sisällissodassa keskenään. Ainoana virheenä se vitun tasa-arvo. Sinun vuorosi viedä roskat, sinun vuorosi käydä Prismassa, sinun vuorosi hakea lapset, sinun vuorosi tehdä aloite. Minä en halua tehdä aloitetta. Minua ei paneta yhtään. Rakkaani on mennyt yrtti tarhaan, eikä toivottavasti tule pois vähän aikaa. Sillä niin kauan, kun nimesi on Basir, yksi 99 Jumalan nimestä, Al-Basir, kaikki näkevä, niin kauan me olemme sinua nimeltä kutsuneet. Sinä olet meidän Basir. Me olemme sinun kanssasi ja hymyillen riistämme voimaa kotimaastasi, Pasi. Työvoimaa, voimaa jälleen rakentaa kaukainen maa. Mutta me hyväksi käytämme hyvässä hengessä. Vetovoimatekijäksi, tätijoukon työllistäjäksi, nöyräksi orjatyöntekijäksi, yksityisten vastaanottokeskusten käyttöasteen tehotyöstäjäksi, tuottavuus takaiskua ennakoivaksi inhimilliseksi tekijäksi, kuntouttavaan työhön, 9 euroa per päivä. Ja se on kuulkaas kaukana rasismista se. Me tarvitsemme sinua, Basir. Pysähtyneessä maassamme meillä on unelma. Sinulla on unelma. Meidän luonamme, unelmamme yhtyköt kaikkien parhaaksi. Tule. Tule, jos uskallat. Sitten me voitaisiin paneelikeskustella seuraavaksi. Olisiko Simon ja Jysky ja Aleksandra?